no Ati. Where is he? Now this boy left, said the son of Annikki Tähti. My assistant will keep work in the glove and the house standing. Lomille lumps, holiday humps. How can anyone even get out of here while the building's sealed? Let alone go on a holiday. Gotten in here too? All right. Still eating, she said. Alkaen lounaistuulta 3-8 ajoittain kukuista hyvä näkymä. Suomenlannen länsiosa
ajoittain noin 14. Myöhemmin iltapäivällä ja illalla suunnataan ankkeutaan uutta 4-6 metriä sekunnissa, josta alkaen tuulityyppi. Hyvä näkymä. Selkäveden eteläosa 10 metriä sekunnissa. Yöllä tuuli väliaikaisesti. Hyvä näkymä. Selkäveden pohjoisosa, merenkurkku ja peräveden suunnataan vaikuttamaan tuulta 3-6 metriä sekunnissa. Sää rannikkoasemilla tänään kello 11. Otta rankki 16 astetta. Tyyntä, utua, näkyvyys yli 20 km. Kalpoida tuon 15. Neljä, utua, yli 20. Pokassään 17. Kaakko 3, melkein selkeää, yli 20. Russarö 18, tyyntä, pilvistä, yli 20. Risma 16. Thank you.
taakka hänen harteillaan. Kuin lupaus aina ois. Tässä pelissä tää narri lyödään maahan aina vaan. Vaan hetki ulos, lepoo suodaan jo takas kutsutaan. There's something up ahead. Do you see it? Holidays home. Adi? Did you miss me? Did you have peace in your sock? Yes. No. Park, don't make a wound. You did good. Take my cassette player. You can borrow it. The song is a present from my friends to you. It will get you through the maze so you can do your job. Did that really just happen? Of course it did.